Siinä on puhelinlatauksessa ja avaimia. Vanhan koulun avaimia, joista en noista kyllä edes niin kuin tiedä oikein, että mihin ne kuuluu. Ne on vaan roikkunut avainnipussa ero kuin ennen. Toki avainnipussa on edelleen vanhan koulunkin avaimia, semmoisia, mitä tarvii vielä, mihin tarvii päästä. Mutta kännykkä latauksessa voisi sanoa, että taas. Nimittäin on alkanut tuntua, että tuossa ei enää akku kestä hirveän hyvin. Tuossa kattelin justiinsa, onko sinne mitään semmoisia sovelluksia päällä tai ominaisuuksia päällä, jotka veis akkua sitten tavallista enää, mutta ei se nyt kyllä oikeastaan ole, että olisiko se, onhan se jo tuossa ollut mulla hyvän tovin tuo puhelin, OnePlus 7T, niin. Akku ei kyllä enää kestä niin kuin uutena. Onneksi näissä OnePlus-puhelimissa on tuo nopea lataus, niin ei kestä kauaa, kun se latautuu täyteen. Että siinä mielessä vielä pärjää hyvin, mutta tuli tuossa mieleen, että joko kohta uutta puhelinta sitten. Ehkä osa syy siihen, miksi se tuli mieleen nyt, niin on se, että tänään oli palkkapäivä. 15 päivä. Meillä maksetaan 15 päivän palkka. Mutta mennään nyt vielä jonkun aikaa tuolla puhelimella. Se olisi taas ruoka-aika. Meni näin tiistaisin mulla loppuun nyt tässä joulun alla, niin oppitunnit jo 10:30, eli aikasi. Mutta töistä lähin vasta 3:30 jälkeen. Piti värkätä kaikenlaista muuta. Niin. Kello on nyt 4:30. Ja nyt syömään tässä. Niin. Mutta mikäs se on syyessä, kun snookkeria näkyy? Ja silleen. Nyt syömään. Siikalatvan kuntaan palkattiin tosi joku aika sitten uusi viestintäkoordinaattori. Hän on tehnyt työtä innokkaasti ja minuakin jututti. Haastatteli. Kävi meidän kouluun, uuteen kouluun vähän tutustumassa, räpsi kuvia. Teki juttua ja siitä on sitten täällä Siikalatvan nettisivulla. Siikalatva.fi. Käykää katsomassa. Koulun ympäristö on kyläkoulun aarreaitta. Semmoisella otsikolla tänä päivänä 15. marraskuuta 2022 julkaistu. Voin laittaa linkin tämän video alle, jos muistan. Ne tuppaa unohtua aina, mutta voitte tsekata tämän videon alta, löytyykö linkki. Jos ei löydy, niin sitten siikalatva.fi. No nyt mä lähden saunaan. Taas. Tässä ollaan keskiviikkoon siirrytty ja keskiviikkoiltaa kohti. Vennyt ruokailuaika taas tänne illan puolelle. Kello on jo 4:55 keskiviikkoiltapäivällä. Työpäivä taas venähti. No en ihan näin pitkään, mutta vartin yli 4, mitähän tuossa oli, kun lopeteltiin palaveri, Teamsin välityksellä palaveri. Niin sitten tässä snookeria vielä innostuin katsomaan, kun Ronnie O'Sullivan siellä nöyrytti vastustajansa. Just loppu, 6-0. Huomenna vähän erilainen päivä, työpäivä, tai ihan normaali koulupäivä, aamusta sinne töihin ja normaalit oppitunnit ja näin. Mutta sitten illasta meillä on vitoskutosten kanssa yökoulua, illasta yökoulu. Illalla aloitetaan 8 ja ollaan yötä koulussa ja perjantai-aamuna sitten kotiin ja muuten perjantai on sitten vapaa päivä sillä lailla meidän osalta. Että on tämmöisiä yökouluja pietty jo silloin, kun oli yläkoululaisia. No aika pitkään ollut kyllä tuolla meidän koulussa, koulun on yökoulu. Yläkoululaisia oli niitä, niiden kanssa piettiin pääasiassa. Nyt on sitten meikäläinen pitänyt vitoskutosten kanssa. On saattanut aiemminkin olla, mutta nyt mitä on ollut luokanopettajana, niin viime lukuvuonna nyt taas kerran peruuntui tai siirtyi. Eka kerran oli itsellä vähän muita menoja ja juttuja. Mutta nyt se sitten pidetään huomenna. Torstain, perjantain välisenä yön. Mutta eikä se auta. Tässä lähdettävä jotakin vähän evästä ostaa. Nälkähän toi on.
iltakahveet, ilta menneen snookeria katellessa ja joku YouTube-video sinne, metsämannia katellessa joku video sieltä. Ja tulisiko sieltä mitään elokuvan tynkää, täytyy tsekata. Eilen meni töissä niin pitkään muuta värkätessä ja tänään kanssa, niin en päiväunia ottanut eilen, enkä tännäkään ottanut, enkä otakaan tietysti ennen kuin puoli 7 kohta kello. Niin, eilen kun ei ottanut päiväunia, niin aika mukavasti nukutti sitten yöllä. Se on kummasta, vaan meikäläinen ainakin niin työaamuina, niin aina herää ennen herätyskellon herätystä. Semmoinen aika vakio, että semmoinen tunti. Sanotaan puoli tuntia vielä tunti ennen kuin herätyskello herättää, niin mä herään työaamuina. Vapaapäivinä en niinkään herää. Herätyskello, on mulla herätyskello viikonloppunakin 9 herättämässä. Että silloin nousen, jos nousen, mutta en välttämättä aina nouse. Niin se on kyllä vakio, että työaamuina niin aina herää itsestään ennen herätyskelloa. Puoli tuntia vielä tuntien. Tässä vaan illanvietto ja huomenna pitkä, kova työpäivä aamupäivästä ja aamusta normaalille oppitunnille, 6 oppituntia ja sitten illalla, yöllä, yökoulua. Niin kova setti, mutta perjantaina sitten, se on kyllä yökoulun jälkeen, kun tullaan kotiin aamulla, tai meikä tulee kotiin aamulla, niin silmä rupeaa painuun kiinni hyvin kummasti hetken päästä ja se on sitten pitkällä iltapäivässä päiväunien jälkeen ja vähän niin kuin sama kuin olisi ollut töissä sen perjantainkin sitten, vaikka ei oikeasti olekaan ollut. Tein nuo yökoulut sillä hirveän helppoja tai ei niin kuin ainakaan edistä elämän virtaa, elämänlaatua. Mutta oppilaillehan on varmaan jänni. Sitä kohti. Palaillaan taas. Moro.